Kansalaisraadin pisteet. Hyvää iltaa taksikuskit. Onko ollut paljon kyytejä? Siitä on vähän väliä ollut, mutta oikein hyvää iltaa ja hienoa musiikki-iltaa tässä on vietetty. Terveisiä Taksi Helsingistä. Terve, terve. Sellaista piti vielä kysyä, että onko teillä toi bensa- vai dieselkone? Me ollaan turvallisia dieselmiehiä. Hieno homma. Oletteko valmiita antamaan pisteenne? Kyllä me olemme. Kahdeksan pistettä menee meiltä järjestyshäiriölle. 10 pistettä Opera Scala. Ja Glücklich Reise zu Österreich. Satin Circus 12. Lämmin kiitos taksikuskit ja hyvää illan jatkoa. Kansalaisraadien antamien pisteiden jälkeen 3 kärki on siis seuraava.